Niin, Tero, taistelu tauonnut täällä Mikkelissä. 3-2 voitto Veiterälle, nyt voitot 2-0. Mikä oli sun mielestä pelin kuva tänään ja mitä sanot oman joukkueen pelistä? Joo. No tiedettiin, että tästä tulee vaikea, todella vaikea paikka. Vähän ehkä pienempi kenttä ja muuten. Kamperit puolusti hyvin, oli vähän aktiivisempi mitä ensimmäisessä pelissä. Ja sitten meillä, en tiedä mistä se johtui, meidän oma pallovinen peli niin ei ollut ehkä ihan niin hyvä. Meillä oli vähän liepittiin kuljetuksia ja ei saatu palloa nopeasti liikkumaan. Ja sitten se vähän lähti kertautumaan siitä. Puolustettiin minun mielestä todella hyvin, että siihen on tyytyväinen. Se pitää jatkua niin kuin jatkossakin. Tulee hyvä. Hieman oli semmoista hermostuneisuutta ehkä ja tämmöinen. No varmaan. En mietiä sitten, kun heti kun se ei niin kuin tavallaan peli lähde niin kuin rullaamaan ja sitten me tuli vähän vääriä valintoja siinä, niin sitten se väliin helpostikin käy silleen, että se lähtee niin kuin kertaan toiseen. Joo, tulee ahdasta. Joo. Tunnin kohdalla tolppalaukaus Veiterältä ja se niin kuin tuohon katsomoon katsottuna sytytti joukkoja. No, oli varmaan sekin. Että se, että me päästiin ensinnäkin, sitten saatiin täydeksi toisen jakson alkuun, niin se helpotti heti ja sitten pikkasen ehkä oltiin aktiivisempia myös siellä yläkerrassa. Niin. Hyvä näin. Tästä sarja jatkuu keskiviikkona sitten Lappeenrannassa ja se on taas uusi peli. Joo, kyllä. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos.